Oppitunti 1. Loman suunnittelu. Oletteko varanneet hotellin matkallemme? En vielä, mutta teen sen tänään. Kuulostaa hyvältä. Mitä hotellia harkitset? Löysin viehättävän paikan läheltä rantaa. Se näyttää ihastuttavalta. Rantahotelli. Kuulostaa täydelliseltä. Mitä mukavuuksia niillä on? Heillä on uima-allas, ilmainen aamiainen ja jopa pääsy rannalle. Vaa. Odotan jo innolla, että pääsen rentoutumaan uima-altaalla. Minä myös. Loppujen lopuksi me ansaitsemme pienen hemmottelun. Ehdottomasti. Kuinka monta yötä aiomme viettää? Mielestäni 2 yötä pitäisi riittää. Se antaa meille tarpeeksi aikaa tutustua alueeseen. Kyllä. Voimme käydä paikallisissa kaupoissa ja maistella mereneläviä. Voin jo kuvitella, millaisia herkullisia aterioita meillä on tulossa. Merenelävät rannalla ovat ainutlaatuinen kokemus. Pitäisikö meidän mielestäsi vuokrata auto matkallemme? Uskon, että se olisi viisasta. Se helpottaisi liikkumista. Hyvä idea. Autan auton vuokrauksessa tarvittaessa. Kiitos. Arvostan apuasi suunnittelussa. Se on kaikki osa seikkailua. Mitä muuta meidän kannattaisi pakata mukaan? Aurinkovoide on välttämätön. Emme halua muuttua hummereiksi. Hyvä huomio. Otan mukaan myös lempi-aurinkolasini. Erinomaista. Onko sinulla rantapyyhettä? Kyllä, minulla on värikäs. Se piristää rantapäiväämme. En malta odottaa, että näen sen. Milloin aiot tehdä hotellivarauksen? Teen sen heti keskustelumme jälkeen. Täydellistä. Toivottavasti on vielä huoneita vapaana. Uskon, että saamme hyvän diilin. Optimismisi ansiosta minäkin tunnen oloni itsevarmaksi. Tehdään tästä matkasta unohtumaton. Oppitunti 2. Rikkoutuneen television dilemma. Hienoa, että televisiokorjaaja on tulossa pian. Toivottavasti se korjataan nopeasti. Haluaisin katsoa tänään joitakin ohjelmia. Minä myös. Olen odottanut innolla suosikkisarjamme kauden päätösjaksoa. Se on niin jännittävä. En voi uskoa, että se päättyi niin jännittävään tilanteeseen viime viikolla. Tiedän. Se jätti meidät roikkumaan kuin huonosti ripustettuun valokuvakehykseen. Juuri niin. Olin penkin reunalla ja nyt olen sohvan reunalla. Toivottavasti korjaaja ehtii paikalle ennen esityksen alkua. Mitä teemme, jos hän on myöhässä? Tuijotamme vain tyhjää ruutua. Ehkä voisimme viihdyttää itseämme pelaamalla lautapelejä. Lautapelit. Niissä voi olla aika kilpailuhenkistä. Totta, mutta ne voivat johtaa myös hulvattoman hauskoihin hetkiin. Kuten viimeksi, kun vahingossa kaatoit pelinappulat. Se oli valitettava tapaus. Luulin olevani strateginen. Strategiaasi voisi hioa.
Mutta se oli hauska. Otan sen kohteliaisuutena. Ainakin meillä oli hauskaa. Kyllä. Nauru on aina parempi kuin hiljaisuus. Olen samaa mieltä. Vaikka katson silti mieluummin ohjelmiamme. Kukapa ei. Se on paljon rentouttavampaa kuin lautapelit. Hahmot tuntuvat kaiken tämän jälkeen vanhoilta ystäviltä. Juuri niin. En malta odottaa, mitä seuraavaksi tapahtuu. Jospa vain voisimme taianomaisesti korjata television itse. Jospa vain. Kanavoisin sisäisen moniosaajani. Ehkä meidän kannattaisi harkita yhdessä jonkin korjauskurssin käymistä. Se voisi olla hauskaa. Kuvittele, että korjaamme televisioita ja tunnemme itsemme asiantuntijoiksi. Olisimme kodin remonttien dynaaminen kaksikko. Ja sitten pääsimme vihdoin katsomaan kaikki ne ohjelmat, jotka olimme missanneet. Se on unelma. Toivotaan, että korjaaja on nopea. Oppitunti 3. Historiallinen hetki golfissa. Yksi golfin dramaattisimmista hetkistä tapahtui 13. huhtikuuta 1997. Oikeasti. Mitä sinä päivänä tapahtui? Se oli päivä, jolloin Tiger Woods voitti ensimmäisen major-turnauksensa Mastersissa. Se pahamaineinen vihreän takin hetki. Mikä teki siitä niin dramaattisen? Hän voitti ennätyksellisellä 12 lyönnin erolla. Se oli ennennäkemätöntä. 12 lyöntiä. Se on uskomatonta. Kuinka hän onnistui sellaisessa saavutuksessa? Hän soitti huomattavalla taidolla ja itsevarmuudella. Se oli kuin taikurin katselemista. Todellakin taikuri. Olivatko katsojat haltioissaan hänen esityksestään? Ehdottomasti. Yleisö sähköistyy. Jokainen laukaus otettiin vastaan suosion osoituksin. Voin kuvitella. Oliko hänellä turnauksen aikana mitään ikimuistoisia heittoja? Voi kyllä. Hänen lyöntinsä 16 reiällä oli legendaarinen. Se vieri alas kuin unelma. Näin tuon kohokohdan. Tuntui kuin aika olisi pysähtynyt hetkeksi. Juuri niin. Tuo otos todella vangitsi hänen lahjakkuutensa ytimen. Millainen oli kommentaattoreiden reaktio? He olivat haltioissaan. Yksi huudahti, tämä on golfin tulevaisuus. Se on suurta kiitosta. Osoittiko hän mitään hermostunaisuuden merkkejä? Yllättävää kyllä, ei. Hän vaikutti rauhalliselta ja tyyneltä koko turnauksen ajan. Se on vaikuttavaa niin nuorelle pelaajalle. Kuinka vanha hän oli tuolloin? Hän oli vasta 21-vuotias. Ehdottomasti ihmelapsi. Sen on täytynyt olla hänelle elämää mullistava hetki. Ehdottomasti. Hänestä tuli urheilumaailman ikoni sinä päivänä. Miten voitto vaikutti golfin kehitykseen? Se toi golfiin uuden yleisön. Monet nuoret pelaajat saivat hänestä inspiraatiota. Se on mahtavaa. Hän todella muutti pelin. Kyllä, hän teki golfista jännittävän kaikille. Mietin, miltä hänestä tuntui pukiessaan ylleen tuon vihreän takin.
Sen on täytynyt tuntua unelmien täyttymykseltä. Hetkeltä, jota hän vaalii ikuisesti. Todellakin. Mielestäni meidän pitäisi juhlia tällaisia historiallisia saavutuksia urheilussa. Olen samaa mieltä. Kunnia Tiger Woodsille ja hänen unohtumattomalle voitolleen. Oppitunti 4. Ystävyyden arvo. Minun on sanottava, että olen todella onnekas, että minulla on ollut hyviä ystäviä, kuten John ja Jane. Onpa ihanaa kuulla tuo. Mikä tekee heistä niin hyviä ystäviä? He ovat aina tukenani vaikeina aikoina. Heidän tukensa on korvaamatonta. Se on todellinen ystävyyden merkki. Mitä muuta arvostat heissä? Heillä on fantastinen huumorintaju. Meillä on aina hauskaa yhdessä. Nauru on välttämätöntä kaikessa ystävyydessä. Se luo erityisiä muistoja. Ehdottomasti. Kerran meillä meni kokonainen päivä yrittäen leipoa keksejä. Kuulostaa seikkailulta. Miten siinä lopulta kävi? Sanotaanpa vain, että keksit olivat enemmän kuin jääkiekkokiekkoja. Voi ei. Ei kuulosta ollenkaan herkulliselta. Mutta nauroimme niin paljon, että unohdimme keksit. Siinä piilee ystävyyden kauneus. Kyse on hetkistä, ei vain tuloksista. Juuri niin. Onko sinulla ystäviä, jotka tuovat sinulle samanlaista iloa? Kyllä. Ystäväni ovat kuin toinen perheeni. Tuemme toisiamme. Se on sydäntä lämmittävää. Miten te yleensä vietätte aikaa yhdessä? Rakastamme tutkia uusia paikkoja ja kokeilla erilaisia ruokia. Ruokaseikkailut voivat johtaa parhaisiin tarinoihin. Onko sinulla suosikkeja? Kävin kerran heidän kanssaan ruokafestivaaleilla. Maistoimme kaikkea takoista gourmet-donitseihin. Herkullisia donitseja. Kuulostaapa herkulliselta. Ne olivat uskomattomia. Otimme jopa kuvia muistoksi päivästä. Mikä hauska tapa juhlistaa ystävyyttä. Minunkin pitäisi suunnitella ruokaseikkailu. Sinun pitäisi. Se on erinomainen tapa luoda ystävien kanssa sidettä. Kutsun Johnin ja Janen uuteen kulinaariseen kokemukseen. He rakastavat sitä. Ystävät tekevät jokaisesta ateriasta nautinnollisemman. Tunnen kiitollisuutta heidän läsnäolostaan elämässäni. Kuten pitääkin. Hyvät ystävät ovat aarre. Nostetaan kahvikupit ystävyyden kunniaksi. Oppitunti 5. Kotitekoisen pizzan valmistus. En malta odottaa, että pääsen tekemään omaa pizzaa. Onko sinulla reseptiä? Kyllä, teen. Se on melko yksinkertaista. Ensin tarvitsemme jauhoja ja hiivaa. Ja tarvitsemmeko me öljyä? Ehdottomasti. Oliiviöljy on välttämätöntä taikinalle. Kuinka paljon öljyä meidän pitäisi käyttää? Noin 2 ruokalusikallista riittää. Se lisää makua ja rakennetta. Täydellistä. Entä tomaattikastike? Miten se tehdään? Kastike on helppo. Murskaa vain tuoreita tomaatteja ja mausta ne. Pitäisikö lisätä valkosipulia ja yrttejä maun lisäämiseksi?
Kyllä. Ripaus valkosipulijauhetta ja hieman basilikaa nostavat kastikkeen makua. Voin jo kuvitella maun. Mitä taikinalle seuraavaksi? Jauhojen, hiivan ja öljyn sekoittamisen jälkeen meidän on lisättävä lämmintä vettä. Kuinka lämmintä veden pitäisi olla? Sen tulisi olla lämmin koskettaa, ei liian kuuma. Emme halua tappaa hiivaa. Selvä. Ja kuinka kauan taikinan täytyy kohota? Noin tunti. Sen pitäisi kaksinkertaistua kooltaan. Odottaessamme voisimme valmistaa täytteet. Loistava idea. Mistä täytteistä pidät eniten? Rakastan pepperonia ja ekstrajuustoa. Klassisia valintoja. Pidän paprikoista ja oliiveista. Voimme tehdä puolet ja puolet. Sillä tavalla kaikki ovat tyytyväisiä. Juuri niin. Tiimityöllä pizzaunelma toteutuu. Odotan innolla, miten kaikki lopulta päättyy. Minä myös. Itse tehty pizza on aina herkkua. Ja se on paljon parempaa kuin ravintolasta tilaaminen. Olen samaa mieltä. Lisäksi voimme muokata sitä mieleiseksemme. Toivottavasti ystävämme nauttivat siitä yhtä paljon kuin me. Kyllä ne tekevät niin. Kukapa ei rakastaisi pizzaa. Aloitetaanpa taikinan valmistus. Oppitunti 6, aamun kaos. Muistan kerran, kun äitini repäisi tyynyni päästäni. Voi ei. Mitä seuraavaksi tapahtui? Hän alkoi kutitella minua armottomasti. En voinut lopettaa nauramista. Kuulostaa komediakohtaukselta. Miten reagoit? Huusin, okei, nousen ylös. Päästikö hän sinut menemään, vai jatkoiko hän kutittelua? Hän kutitteli. Se oli hänen tapansa varmistaa, että heräsin. Tuo on nerokas taktiikka. Äitini lauloi kovaa herättääkseen minut. Laulaminen. Sen on täytynyt olla mielenkiintoista. Mielenkiintoista on yksi tapa sanoa. Hän ei ollut mikään loistava laulaja. Ainakin hän yritti. Voin kuvitella sinun peittävän korvasi. Ehdottomasti. Pyytäisin häntä lopettamaan. Ja kuunteliko hän koskaan? Harvoin. Hän rakasti nähdä minun kiemurtelevan aamuisin. Kuulostaa siltä, että äideillämme oli samanlaisia strategioita herättää meidät. Ne olivat hellittämättömiä. Joskus kaipasin rauhallisia aamuja. Minä myös. Nyt vaalin noita hiljaisia hetkiä kahvini kanssa. Kahvi on aikuisten versio aamuherätyksestä. Juuri niin. Se on nykyinen tapani käsitellä aamuja. Mitä tekisit, jos äitisi kokeilisi tuota kutittelutaktiikkaa nyt? Todennäköisesti nauraisin ja sanoisin, mitä sinä teet. Ja sitten oletan sinun liittyvän hänen kutitteluunsa. Siitä voi tulla kutitusina tappelu. Perinne herätetty henkiin. Kuulostaa ihastuttavalta. Niin todellakin. Ehkä meidänkin pitäisi kutittaa itseämme.
Otan sen haasteena. Muistakaa, minulla on vuosien kokemus. Oppitunti 7, sukupuu. Olen viime aikoina ajatellut perhettäni. Meillä oli veljiä ja sisaria, mukaan lukien adoptioveli. Kuulostaa ihanalta perheeltä. Miten teillä on mennyt hyvin toimeen? Yllättävän hyvin. Meillä oli tietysti oma osamme sisaruskilpailuja. Kilpailut ovat osa kasvamista. Onko sinulla ollut hauskoja tapahtumia? Ai niin. Kerran meillä oli valtava tyynysota. Siitä tuli täysimittainen taistelu. Tyynytaistelu. Kuulostaa tosi hauskalta. Kunnes vahingossa rikoimme lampun. Voi ei. Mitä vanhempasi sanoivat? He eivät olleet, lievimmin sanottuna, tyytyväisiä. Mutta he eivät voineet olla nauramatta. Mahtava tarina. Millaista oli saada adoptioveli? Se oli erityistä. Hän toi ainutlaatuisen näkökulman perheeseemme. Voin kuvitella. Tunsitteko olonne läheisiksi eroista huolimatta? Ehdottomasti. Olemme aina tukeneet toisiamme, tapahtui mitä tahansa. Siitä perheessä on kyse. Oliko teillä mitään perheperinteitä? Kyllä. Joka sunnuntai meillä oli iso perheillallinen. Se oli kaoottinen, mutta ihastuttava. Voin kuvitella. Auttoivatko kaikki ruoanlaitossa? Yritimme. Mutta sanotaanpa vain, että jotkut meistä olivat parempia kuin toiset. Ymmärrän kyllä. Ruoanlaitto perheen kanssa voi johtaa hauskoihin hetkiin. Kerran joku luuli sokerin suolaksi. Lopputulos oli unohtumaton. Voi ei. Makean ja suolaisen yhdistelmää ei suositella. Juuri niin. Mutta me nauroimme sille ja teimme siitä osan perheemme perinnettä. Juuri nuo muistot yhdistävät perheitä. Todellakin. Vaalin noita hetkiä. Ne muovasivat minut sellaiseksi kuin olen tänään. Perhe on aarre. Toivon voivani luoda samanlaisia muistoja omassa tulevaisuudessani. Kyllä sinä tulet. Rakkaudella ja naurulla jokainen perhe voi kukoistaa. Odotan innolla, että voin jakaa lisää tarinoita, kun omat perheemme kasvavat. Nyt perheelle, kaikissa sen ihanissa muodoissa. Oppitunti 8, lentokenttäseikkailu. Kuulitko tuon ilmoituksen? Lähtöaikamme lähestyy. Kyllä. Kuulutuksessa sanottiin, että lähtö alkaa 10 minuutin kuluttua. Mahtavaa. Olen valmis tähän lomaan. Minä myös. En malta odottaa, että tunnen auringon kasvoillani. Mitä haluat tehdä ensimmäisenä, kun saavumme? Haluan heti rannalle. Uinti kuulostaa ihanalta. Uintia se on. Mutta ensin meidän täytyy päästä lentokoneeseen. Totta. Toivottavasti ei tule viivästyksiä. Onneksi olemme viimeiset nousevat kyytiin. Älä hitto vieköön. Haluan hyvän paikan ikkunan vierestä.
Ikkunapaikka on välttämätön parhaiden näkymien saamiseksi. Pidän peukkuja pystyssä. Entäpä välipalat? Toin mukaan eväitä. En voi matkustaa ilman suosikkipolkuruokaani. Täydellistä. Toivottavasti se kestää koko lennon ajan. Jos ei, minun täytyy hurmata lentoemännät ja pyytää heiltä lisää välipaloja. Onnea matkaan. Sinulla on kyllä sanojen käyttötaito. Käytän vakuuttavinta hymyäni. Älä vain pyydä lisää maapähkinöitä. He eivät ehkä ole vaikuttuneita. Hyvä huomio. Minä pysyn viehätysvoimassani. Mitä aiot tehdä lennon aikana? Voisin katsoa elokuvan tai lukea kirjoja. Erinomainen valinta. Kuuntelen luultavasti musiikkia. Ihana suunnitelma. Voimme molemmat rentoutua ennen seikkailumme alkua. Kyllä. Tunnen jo jännityksen kasvavan. Minä myös. Pidetään silmällä lähtöporttia. Hyvä idea. Olen valmis aloittamaan tämän matkan. Näillä mennään tulevaa lomaamme kohti. Oppitunti 9. Kulinaarisia seikkailuja. Oletko kokeillut paikallisia ruokia matkasi aikana? Kyllä, maistoin perinteistä fish and chipsia merenrantaravintolassa. Kalaa ja ranskalaisia. Kuulostaa herkulliselta. Mitäs oli? Se oli rapeaa ja kullanruskeaa. Kala suli suussani. Melkein tunnen sen maun. Oletko kokeillut jotain erikoiskastikkeita? He tarjoilivat sen tartarkastikkeen kanssa, joka täydensi kalaa täydellisesti. Tartarkastike on klassikko. Söitkö lisukkeita? Kyllä, minulla oli lisukkeena hernemuhennosta tehtyjä herkkuja. Ne olivat yllättävän hyviä. Hernepyrettä. Ainutlaatuinen valinta. Miltä ne maistuivat? Ne olivat kermaisia ja toivat mukavan kontrastin rapealle kalalle. Täytyy sanoa, että olen vaikuttunut seikkailun haluisesta maustasi. Kiitos. Uskon, että paikallisten ruokien kokeileminen on osa matkakokemusta. Olen täysin samaa mieltä. Mitä muita ruokia olet nähnyt? Maistoin myös perinteistä pataa. Se oli runsasta ja maukasta. Muhennos kuulostaa lohdulliselta. Mitä aineksia siinä oli? Siinä oli mureaa lihaa, perunoita ja sekoituskasviksia. Kuulostaa täydelliseltä aterialta kylmänä päivänä. Niin todellakin oli. Jälkeenpäin tunsin oloni lämpimäksi ja tyytyväiseksi. Löysitkö matkoillasi epätavallisia ruokia? Kyllä. Törmäsin haggisiin, jota epäröin kokeilla. Hakkis. Se on aika seikkailun haluista. Mitäs se oli? Yllättäen se oli maukasta eikä niin pelottavaa kuin olin kuvitellut. Ihailen rohkeuttasi. Haluaisin kovasti maistaa haggisia jonain päivänä. Sinun pitäisi. Se on ikimuistoinen kokemus. Mitä on listallasi seuraavaa kulinaarista seikkailuasi varten? Haluan kokeilla paellaa Espanjassa.
se näyttää niin värikkäältä ja herkulliselta. Kuulostaa upealta. Toivottavasti nautit jokaisesta suupalasta. Kiitos. Kerron teille kaiken myöhemmin. Odotan innolla kuulevani seuraavasta kulinaarisesta seikkailustasi. Oppitunti 10. Hotellin mukavuudet. Hienoa. Onko Business Center käytettävissä 24 tuntia vuorokaudessa? Kyllä, se on. Vahvistin asian vastaanotossa. Täydellistä. Minun täytyy ehkä lähettää sähköposteja myöhään illalla. Se on viisasta. Joskus inspiraatio iskee epätavallisiin aikoihin. Juuri niin. Voin kuvitella itseni työskentelemässä, kun kaikki muut nukkuvat. Varmista vain, ettet ala kuorsata liikekeskuksessa. Teen parhaani. Saatan tarvita vahvaa kahvia pysyäkseni hereillä. Hotelli tarjoaa ilmaista kahvia aulassa. Se on kätevää. Elän kahvilla tämän matkan ajan. Muista vain pysyä nesteytettynä. Kahvi voi olla petollinen. Tasapainotan sen vedellä. En halua hermostua. Hyvä suunnitelma. Voin kuvitella, että kofeiinipitoinen John olisi melkoinen näky. Osaan olla aika viihdyttävä, kun olen liian kofeiinipitoinen. Odotan innolla, että näen sen. Mitä muuta sinun täytyy hoitaa? Minun pitäisi tulostaa joitakin asiakirjoja kokoustamme varten. Liikekeskuksessa on tulostimia, eikö niin? Kyllä, se on. Aion hyödyntää sitä. Kuulostaa siltä, että kaikki loksahtaa paikoilleen. Todellakin. Tästä matkasta on tulossa tuottoisa. Ja nautinnollista. Onko sinulla suunnitelmia kokousten jälkeiselle ajalle? Ehkä voisimme tutustua lähialueeseen. Olen kuullut, että siellä on hyviä ravintoloita. Loistava idea. Pieni seikkailu töiden jälkeen ei koskaan pahitteeksi. Olen samaa mieltä. Se olisi mukava palkinto kiireisestä päivästä. Käytetäänpä aikamme täällä parhaalla mahdollisella tavalla. Kyllä. Toivotamme onnekkaita kokouksia ja herkullisia illallisia. Oppitunti 11. Joustavuuden ilo. Minun on sanottava, että sisään- ja uloskirjautumisaikojen joustavuus on fantastista. Ehdottomasti. On mahtavaa, ettei tarvitse kiirehtiä asettumisen kanssa. Tunsin oloni niin rentoutuneeksi saapuessamme. Voimme ottaa rauhassa. Juuri niin. Vihaan sitä stressiä, että ehtisin ajoissa. Ja meillä oli mahdollisuus tutustua ensin hotellin palveluihin. Kyllä. Allasalue oli ihastuttava. Voisin viettää siellä koko päivän. Olen samaa mieltä. Nautin löhöilystä uima-altaalla hyvän kirjan kanssa. Ja parasta. Meidän ei tarvinnut huolehtia aikaisesta uloskirjautumisesta. Totta. Pystyimme nauttimaan aamiaisestamme vilkaisematta kelloa. Aamiaisesta puheen ollen, kokeilitko pannukakkuja? Niinpä. Ne olivat kevyitä ja kuohkeita. Olisin ehkä syönyt 3. 3.
Se on vaikuttavaa. Sain vain 2, mutta ne olivat herkullisia. Olisinpa pyytänyt sinua jakamaan. Enemmän pannukakkuja, enemmän hauskuutta. Ensi kerralla pidän siitä kiinni. Älkäämme unohtako kahvia. Se oli täydellinen aloitus aamuillemme. Ehdottomasti. Hyvä kahvi tekee kaiken eron. Mietin, tarjoavatko kaikki hotellit tällaista joustavuutta. Olisipa mukavaa, jos he tekisivät niin. Se tekee matkustamisesta paljon nautinnollisempaa. Toivottavasti seuraavassa matkakohteessamme on sama käytäntö. Kyllä. Tutkin asiaa ennen varaamista. Viisas ajatus. Meidän ansaitsemme matkustaa ilman stressiä. Todellakin. Joustavuuden pitäisi olla vieraanvaraisuuden standardi. Olen täysin samaa mieltä. Toivotan paljon lisää nautinnollisia oleskeluja. Oppitunti 12. Vuoristopolku. Kyllä, vuorilla on kaunis polku noin tunnin ajomatkan päässä. Kuulostaa ihanalta. Oletko vaeltanut siellä viime aikoina? Tein niin viime viikonloppuna. Näkymät olivat henkeä salpaavat. Millaisiin maisemiin törmäsit? Siellä oli reheviä vihreitä puita, kimaltelevia puroja ja upeita vuorenhuippuja. Vau! Kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta luontoon. Niin todellakin. Ilma oli raikas ja virkistävä. Tapasitko matkan varrella villieläimiä? Kyllä. Näin peuraperheen laiduntamassa niityllä. Kuinka ihanaa! Huomasivatko he sinut? Ne olivat melko uteliaita, mutta eivät vaikuttaneet pelokkailta. Sen on täytynyt olla maaginen hetki. Niin oli. Istuin hiljaa ja katselin heitä hetken. Voin kuvitella, kuinka rauhalliselta se tuntui. Niin todellakin. Otin myös upeita kuvia. Haluaisin kovasti nähdä ne. Näytän sinulle myöhemmin. Entä sinä? Oletko tutkinut mitään polkuja? Kyllä, vaelsin viime kuussa eri reittiä. Se oli haastavaa, mutta palkitsevaa. Mikä siitä teki haastavan? Siellä oli jyrkkiä osuuksia, jotka vaativat kiipeämistä. Tunsin itseni vuorikauriiksi. Vuorikauris. Onpa aikamoinen mielikuva. Jouduin kiipeilemään vähän, mutta ylhäältä avautuva näkymä oli sen arvoinen. Mitä näit ylhäältä? Näin alapuolellani laakson ja jopa kaukaisuudessa kimaltelevan järven. Kuulostaa uskomattomalta. Rakastan sitä saavutuksen tunnetta vaelluksen jälkeen. Kyllä. Huipun saavuttamisessa on jotain erityistä. Aiotko lähteä pian uudestaan patikoimaan? Toivottavasti. Ehkä voisimme vaeltaa yhdessä ensi kerralla. Tuo on loistava idea. Tutkitaanpa yhdessä tuota kaunista polkua. En malta odottaa. Tästä tulee ikimuistoinen seikkailu. Tässä on lisää vaellusseikkailuja luvassa. Oppitunti 13. Kulttuuriset havainnot.
Olen viime aikoina pohtinut kulttuurieroja. Huomasin esimerkiksi, kuinka jotkut ihmiset harjoittelevat hyvin. Mielenkiintoista. Harjoittelu on välttämätöntä monissa kulttuureissa. Mitä tarkoitat? Kulttuurissani korostamme esitysten tai esitysten harjoittelun tärkeyttä. Se on järkevää. Harjoittelu auttaa rakentamaan itseluottamusta. Mitä muuta olet havainnut? Toinen huomaamani ero on täsmällisyys. Minun kulttuurissani ajoissa oleminen on ratkaisevan tärkeää. Täsmällisyys. Se voi vaihdella suuresti kulttuurista toiseen. Juuri niin. Olen nähnyt ihmisten saapuvan myöhässä tapahtumiin ilman mitään huolta. Minun kulttuurissani myöhästyminen voidaan katsoa epäkunnioittavaksi. Olen samaa mieltä. Voi olla turhauttavaa, kun muut eivät arvosta aikaasi. Kyllä. Uskon, että täsmällisyys osoittaa kunnioitusta kaikkia asianosaisia kohtaan. Miten toimit tilanteissa, joissa joku on myöhässä? Yritän olla ymmärtäväinen, mutta usein odotus tuntuu ahdistuneelta. Ymmärrän kyllä. Mieluummin saavun paikalle ajoissa ja olen valmistautunut. Sama täällä. Se antaa minulle aikaa rentoutua ennen tapahtuman alkua. Mitä muita kulttuurieroja olet huomannut? Olen huomannut, että jotkut kulttuurit ovat ilmaisuvoimaisempia kuin toiset. Millä tavalla ilmaisuvoimainen? Viestintätyyleissä. Jotkut ihmiset käyttävät eleitä ja tunteita vapaasti. Se on kiehtovaa. Minun kulttuurissani meillä on taipumus olla varautuneempia. Minusta se on mielenkiintoista. Se voi joskus johtaa väärinkäsityksiin. Ehdottomasti. Uskon, että näiden erojen ymmärtäminen auttaa meitä olemaan paremmin yhteydessä toisiimme. Totta kai. Se on kaikki osa oppimiskokemusta. Nautin näiden kulttuurien vivahteiden tutkimisesta kanssasi. Samoin. Se rikastuttaa näkökulmiamme maailmasta. Lisää kulttuurilöytöjä matkalamme.